päästä teet sit aina voltit, että sä saat sen paremmin töihin. Ja taas Meri se ylävartalo liikkeen mukaan, et jää yhtään takakenoa. Oliks meillä sama? Minä muistelen, koska me ihmeteltiin sitä, että niin. Joo, oli. Minusta tuntuu, että me ollaan yksi isompi kuin ne on. Joo. Koska se oli se mittali. Okei, ja suoraan korjaa laukkaa. Vähän nosta kättä, että se ei pääse juokseen ja lyhennä ohjaa. Okei, hyvä Emilia. Miksi tää niinku torkemmin? Askel liikaa, kun jos saa vähän enemmän liikettä, painoa enemmän sinne jalustimille. Tai sit sä oot mukana koko ajan, jalat alhaalla, rytmi. Hyvä. Okei, se oli Meri oikein hyvä. Korjaat laukan, okei se vaihtoo. Kaareja 3. Hyvin sait sen pidätteen tulee läpi sieltä. Voi perkeles. Mulla ei sitä rikosta. Mutta minä otan sen rannekkeen. Montsi tarvit? Euron. Mun on pakko. Enemmän laukkaa. Mutta minulla on varmaan euro taskussa. Mulla ei oo. Onks sulla? Niin kuin minullakin on 2 euroa. Yksi on teidän 2 euroa. Hyvä, hartiat taakse. Vielä vaan meripainoa sinne jalustimille. Hyvä. Lantio alempi. Hyvä. Oikein hyvä rytmi siellä. Onko nämä kaikki kokkusia? Hyvä Meri. Emilia, en mä miksi Eikö nostanut me... sarjaa? Ai, tippuuko sekin? Tippuu. Vai kakko? Mikä pipo sulla panu on? Miksi sä